Muahahaha. Olen kehittänyt maailman pahimman aseen, jolla voi tuhota koko Tylypahkan. Muahahaha. Haluatteko kukaan vitsin? Mikä on suurempi kuin joulukuusi? En minä tiedä. Jouluseitsemän! Ei. Miksi te nauraa? Hiljaisuutta. No niin. Tämän tunnin aiheenamme on ihmissudet. Kuka osaa sanoa, mitä eroa on tavallisella sudella ja ihmissudella? Minä tiedän, mitä tehdä. No. Neiti Granger. Anteeksi, unohdin nimeni. Ei se mitään, opettaja. No, kerropa sitten. Selvä, opettaja. No, kerropa. Okei. Ihmissusien koono on pienempi kuin tavallisen susien koono. Niiden pupillit on erilaiset ja niillä on tupsupäinen häntä. Ja ne muuttuvat ihmissusiksi täysikuusluisteesta. Hyvä. 5 pistettä rohkeliko. Kirjoittakaa 5 tuuman aine ihmissusista ja niiden eroista oikeisiin susiin ja palauttakaa se maanantaina. Kyllä, opettaja. Voitte mennä. Hoho! Tylypahka näkyy. Laskeudu. Irti jo. Auki jo. Muahaha, täältä tullaan Tylypahkaa. Hei, mitä sinä teet täällä? Tuohon Tylypahkaan. Et saa. Kyllähän, mikä estää? Minä. Varokaa! Voldemort on tulossa! Varokaa kaikki! Voldemort tulee! Voldemort tulee! Mitä huutoa tuolla on? Tuolla ulkona. Mennään katsomaan. Hei, se on Hagrid. Mitä tuolla tekee? Voldemort tulee! Varokaa kaikki! Tainuta! Muti meni, haha! Voldemort tulee! Voldemort tulee! Varokaa nyt! Se on Voldemort. Miten hän pääsi tänne? En tiedä. Mennään ulos katsomaan äkkiä. Vauhtia! Hagrid, onko kaikki hyvin? Niin, miten se Voldemort tänne pääsi? Menkää äkkiä pakoon, juoskaa tyhmät! Muahahaha! Paitkaa! Silleen sanotaan, niin eikö se meidän pitäisi? Tulkaa nyt! Minä taistelen! Tylypahkan puolesta! Missä hän on? Harry, älä mene! Sinä et hölmö, kuinka uhrata henkesi Tylypahkan tähden. Totta kai! Sehän on elämäni! Senkin tyhmä, juoskaa! Hagrid, me kuulimme huutosi. Onko se totta? Onko Voldemort todella täällä? Totta hymmetti se on. Muahahaha. Varokaa, hän tulee! Hyvää päivää, Dumbledore ja kumppanit. Voldemort. Minä tulin tänne tuhoamaan Tylypahkaa. Vai niin? Et voi, koska minä estin! Hiljaa, Potter. Sinä et sekaannut tähän. Ei se hiljaa roikuli! Millä aioit tuhota koulun? Tällä. Säätutkalla. Voi voi Voldemort. Ei se ole säätutka. Se on tuhon keppi. Mitä te siellä nauratte? Haluatko maistaa tuo keppiä?
Anteeksi, meni ötökkä suhun. Kaikki oppilaat, menkää linnaan. Älkää menkö linnaan, koska tuhoan sen. Sano yhden. Edelleen tuon Anteeksi, ötökkä palaa. Mene pois, Tooma. Sinulla ei ole mitään asiaa tänne. Menen vasta sitten, kun olen tuhannut linnan. Älä sörki sillä säätutkalla. Se ei ole säätutka. Se on tuhon käppi. Hyvä on, minä menen. En haluaisi vaivautua tuollaisen pikkutönön takia. Häivö. Joo, minä sanoin, että minä menen jo. Tuhon keppi pois tuo. Joko olet menossa koko ajan? Minä palaan vielä. Odottelemme tässä. Tänne, Sarvi Jaakko. Ouch! Älä nyt koko ajan kaatele minua. Hoplaa. Kohti. Epäonnistuin, mutta palaan vielä. Ja sinä tulet mukaan, Sarvi Jaakko. Au. Säätutkalla meinasi tuhota.